Hi there, good day. It's good day to have you guys with us today. I'm here today with Pastor Mark and Johannes from our church, Lieki Serakunta, Revealing Light Ministries Lapenranta. And we're so excited about all that God's doing in the lives of people, the freedom, the liberty, the touch of the anointing. And we just want to welcome you to come and be a part of what God's doing. Olen täällä pastori Shakin ja Markin kanssa, ja pastori Shak tuossa esitteli Markin ja minut. Olemme Liekki-seurakunnasta, ja hän oli todella innoissaan siitä, miten kokouksissa Pyhä Henki liikkuu ja vapauttaa ihmisiä. Come and be a part, and it's so great all that God's doing already that we've extended the meetings. We've extended today at 7 o'clock, tomorrow at 7 o'clock with impartations tomorrow, and also to share with us is Pastor Mark. Ja me olemme nyt jatkaneet kokouksia, koska Jumalan Pyhä Henki on liikkunut niin mahtavalla tavalla tänään ja huomenna kello 7 Simolatien 4. I'm so blessed to be in Finland. God is doing so many awesome things. We're seeing the gospel touching and changing the hearts of people. The Holy Spirit is moving in a powerful way. Finland, wherever you are, find out where these meetings are and be there. It is going to be a part of God's destiny for your life. Ja pastori Mark tuossa jakoi, että hän on todella siunattu ollessaan täällä. Ja todella on innoissaan siitä, miten tuo evankeliumi muuttaa ihmisiä, vapauttaa ihmisiä. Jumalan Pyhä Henki toimii todella mahtavalla tavalla. Ja hän sanoi, että tervetuloa kaikille, ketkä on janoisia ja nälkäisiä, että se tulee muuttamaan teidän elämänne. So on behalf of Revealing Light Ministries Lapenranta, we welcome you. We're excited to see you there. Come ready for change. Hallelujah. Awesome. Me olemme todella innoissamme siitä, että voimme ottaa teidät tervetulleeksi vastaan Revealing Light Ministries seurakunnassa. Moi moi.